No niin. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Olen tällä hetkellä Pöytyän kunnan Karinaisten hautausmaan sankarihaudalla. Olin ystävieni kanssa sytyttämässä tänä aamuna 72 kynttilää 72 sankarivainajalle, jota Karinaisten silloisesta pitäjästä kaatui puolustessaan itsenäisyyttä 1939-1940. Tämä sankarihauta-alue on arkkitehti Matti Aaltosen suunnittelema ja varsinainen sankaripatsas Suru on kuvanveistäjä Väinö Aaltosen suunnittelema. Mutta vielä kerran, hyvää itsenäisyyspäivää.